solmio, olet yksinäinen nyt. Voi kamala olla yksinäinen. O solmio, voi kun on niin raukkamaista. On niin kamala solmio yksinäinen. Tyhmä purkki, mutta hyvä. Sä oot outo niinku Lilo. Näkö. Hei, mihin sä meet? Tylsää. Tulta vaan. Häh? Mikä toi on? Mä syön teidät. Wow. Au. Perään. Hei, odota vähän. Sä oot raukkimus. Miksi et sä odota mua? Tyhmää. Ja liiku. Okei. Oi hiljaa! Täällä on se iso läskinaama. Iso läskinaama, olet aika pierumainen. Olet tyhmä, mutta myös jotenkin outo ja tyhmä. Niin, tyhmä. Pysähdy! Ja olet pieru, tyhmä. Okei, tää se on. Okei. Joo, hei, sä oot vielä iso läskinaama, aika ripulimainen. Oi kaikki. Ei tästä tuu mitään. Auttaisit sä nyt jotenkin mua, Stitch? Tulkaa tänne. Mahtavaa, olet niin täydellinen. Nytten imaista pliikli tähän säiliöön. Niin kuin tämä nukke. Kiitos. Hei, mikä? Ei tästä tule mitään. Tämä on vain pelkkää ripulia. Iso mies, pienet aivot. Hei, toi on hieno. Vastustaja on mun. Mitä sinä? Jumpa, liikli kiusas. Tämä on hauskaa.